The chase is better than the catch. Transforming the tunes. We need your support. If you get the breath back, it's the first page of the second chapter. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you back for the rhythm attack, get down in full effect. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you shack, so clean up the dish. By the way, how much is the fish? Na początku była zaraz. How much is the fish? Here we go, here we go, here we go again. Yeah! Jo monta vuotta, kun puhutaan isoista titteliotteluista. Ja nyt sysättää taas kerran. Sama paikka. Työntää vastaan. Oi, ja loistava. Ja nyt kämö. Tako, repa silmiä. We're breaking the rules. Ignore the machine. You won't ever stop this. Sieltä se tuli. Roberte, kylmän rauhallinen. Ja Samuel Peter, entinen maailmanmestari, on täysin sekaisin. Jalat käyvät kuin sensuurilta. Ja tuomari antaa ottelun vielä jatkua. Ja nyt on sitten Robertin paikka näyttää, mitä hän on miehiä. Ja toinen. Ja nyt on Peter kyllä täysin kanttu vei. Siinähän on entinen maailmanmestari selällään. Käsitykset alkavat hänessäkin näkyä, eihän mikään kone ole, mutta sieltä tulee sitten oikea vasen ja nyt alkaa tapahtua. Robert Helenius laittaa tuulimyllyn käyntiin ja Liakovic on polvillaan. Näin on Pohjolan painajainen. Ne iskut osuvat moneenkin kertaan ja uudestaan ja nyt lähtee. Robert Helenius on voittanut, katsokaa!